Missä ne oppilaat on? Koulu on alkanut jo 2 minuuttia sitten. Missä ne on? Missä? No niin, oppilaat, seuratkaa mua. Mennään sinne kaveritaitoluokkaan. Tulkaa nyt nopeammin! Nopeammin! No niin, kiitos. No niin. Ootas. Tänne on aika pitkä matka kävellä. No niin, oppilaat. Nyt me ollaan täällä kaveritaitotullin luokan. Miksi sulla on jalkapallo mukana? Miksi? Miksi minä tulen ottamaan sen sinulta? No niin, se on siellä sitten tämän aikaan. No niin, aloitetaan-tunti. No niin, tässä on taulu. Ja nyt tämä tunti on, että miten käyttäydytään oikeasti kavereille. No niin, minä kirjoitan, miten helppo. No niin, tulee nyt. No niin, kirjoitetaan tähän taululle. No niin, mitä tässä taululla lukee? Eka, Heetu saa arvata. Heetu saa arvata. Ekaksi. Siinä lukee, että tilatkaa Heetu ja Nollen kanava. No aivan oikein, tässä taululla lukee tilatkaa Heetu ja Nollen kanava. Ja teidän pitää muuten oikeasti tilata. No niin, välituntia. Mä oon kuules ihana opettaja. Mä oon kuules valvonnassa. Ja nyt saat sen pallon, koska nyt te voitte pelaa jalkapalloa. Nyt te... Mitä sinä sanoit? Minä olen tyhmä opettaja. No niin. No niin. Nytten välitunti. Minä olen... Ai, miksi sä potkasit mua päin pallon? Miksi? Ota siitä! Nyt sinä tulet tänne. Minä otan sinut kiinni, niin sinä laitat jälki-istunto. Ai! Sinä heitit just käpin minua päin! Nyt sinä muuten... Mitä vitsi, voiskräkki? Nyt sinä muuten saat jälki-istuntoa! Ja ekaksi raksin puuttelut, ehkä! Jos vielä teetkin niin! Ja sinä tänne keihä saakeli! Ai! Tää potkanit ton pallon meidän päin! Niitä on vetsiä! Miksi? Ota tämä takaisin! Mene itse! Sinulla ei ole vakuutus, tähän maksat tätä koulua, kun riittävät opettajia. No niin. Välitunti päättyi syömään. No niin. Oottakaas. Minä nopea lasken tämän tarjotin jutun. No niin, tässä on tämä tarjotin, missä voittaa ruokaa. Tässä on kasviksia ja tässä on ihanaa maukasta pinaattikeittoa ja kananmunaa. Joo, tässä on tää meidän aivan maailman yököttävin koulu. Hei, näet kuvaa! Eikö sulla puhelin koko ajan täällä? Tässä on tää maailman yököttävin Täällä! Miksi sä koko ajan pidät puhelinta täällä? Tässä on tommoista vähän... Miksi sä pidät puhelinta täällä? Saakeli, täällä on pinaattikeittoa. Miksi? Miksi sä valehtelet mulle? En mä valehtele. No sä valehtelet mulle, mä tiedän sen! Ei näin Mä tiedän, sä valehtelet mulle! Ai saakeli! Älä noin mua! Tää loppu nyt! Kattokaa opin. Et saa syödä! Nyt se puhelin pois! Kattokaa mun puhelin siisti kone. No niin. Nytten pitkä välkkä tuli. Nyt on vähän, tänään on siis pitkä välkkä ja nyt on eka tunnin välkkä. Tai tämä on, ei kun siis puolen tunnin, koska tämä on toisiksi pitkä välkkä.
koska tänään on 3 asti päivä. No niin, välkkä. Tämä puolen tunnin välkkä ei ole vapaata, vaan me keksitään leikkiä. Tässä on pallo. Ja tämän pallon nimi on Seppo. Ai, älä lyö mua! Se näsäviisastelu loppuu. No niin, tässä on pallo. Ja seuraapas. Seuraakas. Hei, älä koske siihen palloon. Älä liikuta sitä! Tajuutko mitä koulu on? No niin, kiitos. Ja mä oon kukkasia. Tuliko se mun vaimoksi? En tule. Mä syötän nää sun osa pois. Hei, älä! No niin, sen näräs. No niin. No niin, oppilaat, toi viimeinen tunti oli ja ruokailu oli erittäin paha, mutta no ei saa kirjoilla ja sitten pissai, minä en jaksa. Joo, tuo ruokailu ja puolen tunnin välkkä oli vähän häröilyä teiltä kaikilta. Mutta nyt on viimeinen tunti ja matikkaa. Mitä on 4 jaettuna 4? Hei, tuu vastaan ekaksi. 4 jaettuna 4. Se on 67! Ei ole! No niin, nyt minä annan teille laput ja lukekaa. No niin, lukekaa ne. No niin, luekaa. En lue. No niin, nyt on Heetun vuoro lukea. Ai sä et tiedä missä me ollaan. No, sä saat sitten jälki-istua koulun jälkeen. Niin. Se kestää 15 minuuttia. Voinko mä nyt ottaa se? Et. Niin, no niin. Viimeinen lasku tältä päivältä, paitsi he tulee. Tässä on 4 jaettuna 4 plus 4. Sopis. No, ei ole, mutta... Miten niin? Okei, joo, se on. Plus 4 ja sitten... Joo! Minä tiedän se on. No niin. Minä tiedän sen, minä vaan vitsailin sen. Aika surkea. No, sinulla on se surkeammat vitsi on. No niin, okei, joo. Minä tiedän 4 jaettuna 4 on 1. On 1 ja siitä plusataan 4, niin se on 5. Ja eikö itse asiassa tämä on viimeinen lasku. 10 jaettuna 10. Eikö 10 kertaa 10. Minä paljastan sen. Se on 100. Että no. No niin, koulu loppui, paitsi Heetu. Istuppa siihen, missä sinä oletkin tällä hetkellä. Istuppa siihen. Heetu. Istu siihen. Noin. Okei. Vastaus on, että tämä kestää vain minuutin tämä jälki-istunto. Ja sinä saat Vilma-merkinnän ja huomenna koulupäivällä Rexin puhuttelut. Voit lähteä. Ja käyt hakemaan Sepun itse. Seppo mursu! No niin, kiitos kun katsoitte tän Heetu ja Nolle koulussa videon. Kiitos erittäin paljon, tilatkaa kanava ja Ei tuon olisi. viimeinen sana on Heetu ja Nolle.